No ensimmäisenä minulla oli tärkeää se, että minä saisin siihen ryhmään niin sellaisen sopivan kokoisen ryhmän. Ja oli ajatuksena jo, että vähän ammattiryhmääkin, että mistä voisin lähteä sitä kokoamaan. Ja kesän aikana sitten niin lähdin kyselemään niin esimiehiltä, että onko mahdollisuutta eri sosiaalialan yksiköistä. Lastensuojelulaitosten yksiköistä, että onko mahdollista, että voisin sieltä saada sitten opiskelijajoukon suorittamaan näitä verkko-opintoja, ja sain erittäin positiivisen vastaanoton, ja sitä kautta sitten esimies kokosi sen joukon ja siitä saatiin sitten muodostettua tämä opiskelijaryhmä. Kyllä minä itse koen sen ohjaajana tärkeänä, mutta sain myös opiskelijoilta palautetta siitä, että se oli erittäin tärkeää, että meillä oli niitä yhteisiä tapaamisia. Se kokos ja se, että siellä oli niitä harjoitteita, niin me pystyttiin myös niitä harjoitteita, käytiin yhdessä läpi, mutta se, että me käytiin myös sellaista hyvää keskustelua, niin mitä ajatuksia heillä heräsi niistä videoista, niistä he oli tehnyt sitten tämän niin keskustelufoorumiin, kirjoittanut asioita, käytiin niitä läpi, mutta he oli tehnyt myös harjoitteita siellä työpaikalla ja katsonut jopa työntekijöiden kanssa, ketkä ei ollut tässä verkkokurssilla, niin olivat katsoneet heidän kanssa myös näitä videoita ja se oli herättänyt sitten heidän työyhteisössä keskustelua. Ja niitä käytiin läpi siinä meidän yhteisessä tapaamisessa ja se oli muista sellainen niin kuin kokoava. Kyllä opiskelijoiden puheissa tuli hyvin vahvasti esille se, että he lähti heti kokeilemaan siellä työyhteisössä. Ja se tietysti, että tämä opiskelijajoukko, niin minusta on tärkeää, että se on siitä työyhteisöstä koottu, koska sitä kautta sitten he pystyvät keskenään keskustelemaan vielä enemmän niistä aiheista ja koko ajan juurruttamaan sinne työpaikalle sitä ratkaisukeskeistä ajattelua. Minä koin sen erittäin tärkeänä. Ja sitten jotkut opiskelijat innostuivat jopa suorittamaan opintopisteitä. Joo, se oli heti alku, oli kaksi sellaista hyvin innostunutta, jotka sanoivat, että he haluavat suorittaa opintopisteet. Ja sitten siinä matkan varrella myös sitten tuli kahdelta muulta, että hekin haluavat kyllä suorittaa. Kyllä ovat tykänneet näistä verkko-opinnoista.